No niin, morjens, tässä on Teppo PV. Tänään me kuvataan Hunger Games ja Arskalinin kanssa, eli mä kuusoin tässä ihan täysin. Nyt mennään hakee kamaa. Niin, aika dildo tällä. Hei, minne me lähetään, vammanen? Eikö sä vuodeakse? Ja Letterboxd. Minne me lähetään? Missä sä meet? Mä en tässä tiedä. Idiootti. Onks tässä keskellä? Joo vittu, mä lussitaan. No juokse äkkiä. Minne sä menit? No juokse vaan johonkin. Mä juoksen tänne portaille, ei niille isoille vaan niille pienimmille. Pienimmille munakarvoille vai? Joo. Mä sit juoksen niin vitun lujaa kun pääsen. Vittu mä menen kaikkiin lujempaa, mä oon kunnon ihmemies MacGyver. Mä oon ainakin hakkaan täällä ajotyyppejä. Mulla ei ole miekkaa, niin mä en voi kehdellä nussia ketään. Jes, meitsi just sai to. Ai niin, kato, mulla on tää dogi. Mulla ei. Haha, mulla onkin koira. Se voi purasta sillä kassikurkkuun. Joku Jonne soittaa mulle. Ai niin, perkele nyt, jos joku homo soittaa mulle Skypessä. Ei se oo mitään haittaa. Mones, koska Hunger Games tää on. Jos mä nyt kusetan, niin arvaa mitä mä sulle teen. En oo sit mun perseeseen. En vitussa, en mä hoppeli. Harmi. Missä sä oikein meet? En mä tiedä yhtään itekään. Oi vittu. Mä en löydä tätä vittu testejä. Onks sä talon sisällä? Mä oon jossain rannassa. Jossa on joku jyrkänne ja sitten se on joku talo. Tällainen ihan helvetin iso talo. Hetken, se onks sä on tää juoksin, miksi semmoista puuportaita? Joo, mä äsken menin ne ylös. Ja sit tuli kiviportaita alas. Ok, hetkinen, tuolla on kaksi. Sit mä menin jossain vitun luolassa. Miks täällä on vittu niitä sana chestejä? Kui saakeli, tässä on joku iso silta. Tässä on joku helvetin iso puusilta. Mä yritän etsiä. Mä aloin sit tässä on tällainen ihan helvetin iso puu. Sellainen, missä on jotain pinkkiä villaa päällä. Metsi yrittää löytää sut. Mulla ei vieläkään vittu miekkaa. Eikä mä kyllä löydä yhtäkään testiäkään täältä. Natsy! Joo. Missä kaikki testit on? Hetkinen, sä ehkä taisit mennä tästä just äsken. Sä jotain jo tuolla tuolla. Hei, pysä hyppää tai hyppääpä kerran. Mä oon tässä talon alla. Eikö sit sä et oo tuo? Mä pompin koko aika. Joo, sä et oo tuo. Tapas se. No, sinne meni. Ei sano muuhun yhtäkään hittiä. Hei, missä sä nyt oot, dildo? Mä yritän etsiä sun koko aika. Nyt mä oon vuoren päällä jossain ihme linnatalossa. Missä kävi? Hei, tullut chesti! Ui perkele, nyt äkkii se miekka tänne. Onkohan sää tuo? Ei vittu, ei taaskaan miekkaa, perkele. Et oo tuo. Hei, tossa menee joku tollanen ihan helvetin iso linna ja tollanen tie. Mikä vitun iso linna toi on? Mikä vitun? Hetki, onko sä tuo? Mä pompin nytte. Ai, pompiks sä koko aika? Joo. Okei, sä tuot tuo? Pompikpa nytte. Nyt mä pomppasin kerran. Tuleeks oikeesti, että tänne osaat? Ehkä. Vittu, kuka osaa tänne? Koht tulee joku intu Desportilla mua vastaan. Moro! Sille joo, tänne ei kukaan osaa, silleen moro moro. Sekään täällä on pelaaja. Tuu kompassakin meni paskaksi. Vittu, mitä sä nyt, jos mä tapaan joku Timu Fullisen luulla? Luulla? Hetkinen, sä taitat olla ehkä tuolla lava tai... Hetkinen, on... Mä sain helvetin korkealla. Oh shit! Ui vittu, kun tuli mun selkä, että mä sain se. Ui saatana. Vuuden akse, sä oot ihan Jonne. Eli me juokse jotain, en mä tonne alas me, koska sieltä tulee toihimme muuri. Hetkinen. Arskaali. Onks tuolla jossain... Nyt me menen jotain ihme... siltaa pitkin jonnekin toiselle saarelle. Ok. Hei, mä oon nyt spawnilla. Mä oon spawnilla, tuu spawnille. No ei vittu, mä en muista yhtä, että missä on täällä spawni. Ei, voi, ei tää ollutkaan spawni. Mä oonkin spawnilla. Tää ei ollutkaan spawni. Voi saa. Voi saa, ne on munakarva. Kuoliks sä? En. Karkuun! Pärpään täällä tulemiin.
Spawnille. Tämä oli mieli, puoli hyppäs katsotaan ja puoli Batman. Mitä äpi? Batman oli mieli, puoli hyppäs katsotaan ja puoli Batman. Arra mitä dildo? No. Pääsinkö mä tosta hyppää tuonne vitu järveen? Ötsillä levis, mä hyppäsin järveen. No niin, tossa menee joku iso silta. Iso reikä. Iso reikä. Tu kun yrittää vaan etsiä se koko aika. No miksi et lähtenyt samaan suuntaan, miten mä menin? En mä nähnyt sua. En mäkään sua. Jaha. Ei mun nimi on Gourmet, eikä Teppo PvP. No, sinne meni. Oh, sulla chesti. Chesti! Mä löysin chestin. Chesti pelasta mut. Ei jumalauta, ei tullut vielä. Mulla on muuten iron... toi chestplate ja iron kengät. Mä löysin ne ekasta chestistä. Kuulitko? Joo. Ui soutana. Oh, mä tapoin tiimi justiin. Dot pvskillis. Hei, missä sä oot? Häh? Missä sä oot? Mä oon jossain ihan hemmetin perseessä, mä en tiedä yhtä missä meikä oo. No se on ihan hyvä, jos mäkin tietäisin missä mä oon. Missä helvetissä mä oon? Vois muuten laittaa noin Minecraftin äänet tosta päälle. Kohta nyt joku tulee selkää, eli hihihi. No se rykenää vähän niinku HP:ta nytte. Dildo. No. Onks kiva olla pappaporno? Oh. Missä sä nyt olet? Mä en tiiä. Just tälleen tän piti mennä. Arska tappaa kaikki. Ja mä vaan menen tällä jossain ympäri maata vittu luulla. Mulla on vieläkin tää luu kädessä. Eikö sulla vieläkään? Mitä? Ei mulla oo asetta, kun mä oon löytänyt vasta 3. Hei, nyt mä oon spawnilla, tuu äkkiä spawnille. Joo, meitsi on tässä spawnin vieressä. Noi, Teppo, sä oot siellä. Teppo, älä mene, älä mene. Kun sä oot homoja. Niin on. Kato, mulla on luu. No niin, Teppo, Teppo, mennään. Ei mulla, kun mulla on luu. Ihan sama, noi. Tapas se. Varmaan kuolee tälle. Yes. Vitsillä levis. Et vielä haluta tappaa mua. Vedetään reilu matsi. Hei, täällä on vielä yksi meidän lisäksi hengissä, hyvä. Ei, me moitetaan tai me tapetaan se. Niin. Se on vitako silleen, että mä haluun vuosi. Mä saan voittaa tämän pelin. Toispä se kohta spawnille. Ei vittu, mä oon pyörinyt täällä ympäri. Mä laitan tähän jakson nimeksi Tepon luuseikkailut. Luuseikkailut. Täällä on vähän ruumiita. Tepon luuseikkailut. Luuseikkailut. Missä se yks on? Mä en tiedä, harmi kun mulla ei enää kompassia. Mistä on ensimmäinen table? Table. Mä en tiedä sitäkään. Hei, suplidroppi. Minne ei sillä oo mitään väliä, ei sieltä tuu mitään melko paskaa. Mutta kun se vika voi ehkä mennä sinne. No ei sillä, ei se voita meitä kumpaakin. Hei, se on tuolla spawnilla. Sillä ei melkein mitään hyvää kamaa, meitsi menee tappaa se. Niin hyvä, tapas se. Missä sä oot? Hakkaan tätä tyyppiä. Mulla, jos, mulla jäi 2 HP. Holy shit, me voitettiin, Teppo. Niin, mutta eikö tää vielä pitänyt niin... Ai no, voiko tässä nykyään 2 voittaa? Tää on tiimimodi. Ai niin, joo, sellainen, joo, eli tää video olisi tässä näistä. Muistakaa panna liikkeen käydä tilaa ton Taavetin kanava ja tälleen, että... Joo, se olisi ensi videon pariin, moro.